Muista, että kun kokeilin pahaa pustipastaa, et kokeilla uudelleen. Tällä kertaa tämmönen carbonara, cheese and bacon. Ja viimeksi oli jotain muuta, mitähän pahaa juustopastaa se oli. Nyt katsotaan, minkälaista tästä tulee. Kello jo aikaisemmin, niin ainakin meidän induktiotesti on tosi nopea. Sinne meni sorsserit sekaan. Kohta nähdään, miltä se maistuu. Ainakin tämä näyttää vähän paremmalta, kun tässä on jotain yrttejä joukossa, että ei ole vaan ihan sellaista tasasta maitojauheen mössöön. Ja luulen kyllä, että se on toi maitojauhe, mikä muotoista tökkii tai mitä lienee juuston kaltaista sekoitetta. Olisi parempi, kun tekisi itse. Tällä mennään. Mä tulin viime yönä Suomeen ja en sit kerennyt tietysti käymään vielä kaupassa, joten viime käyntikerran jäljiltä olevia säilykkeitä ja kuivaruokia täältä löytyy, niin niillä sitten eletään, kunnes ehdin kauppaan. Pussin ohjeen mukaan keittoaikaa 6 minuuttia ja vettä liikkuun tulee 1,5 litraa. Muistelen, että viimeksi kävi vähän samalla tavalla, että se vesimäärä on liian iso, eli pistäisin ehkä 4 desiä mieluummin tähän pussilliseen, koska tässä tulee se ongelma, että 6 minuuttia ei riitä siihen, että pussiluksesta tulee hyvä, mutta pasta tietysti keittiin liikaa, joka ei todellakaan ole hyvä juttu. Eli suosittelen, että jos teet tämmöistä pussipastaa, niin tuplaa eka vähän pienemmällä vesimäärällä, sitä vettähän on helppo sitten lisätä. Pois haihduttaminen on vähän määräisempää hommaa, koska sitten se pasta menee jo liian vetiseksi. Normaalisti pastaa keittäessä ei tietenkään ole mikään ongelma kaataa ylimääräistä vettä pois siinä vaiheessa, kun pasta on valmista. Keittoaika on mennyt umpeen. Mutta koska tässä valmiissa pussipastassa se kastike on siellä jo valmiina, eli se keitetään ikään kuin sen kastikkeen kanssa, niin ei ole paljon vaihtoehtoja muuta kuin sitten keittää se loppuun asti se vesimäärä, mikä siellä on ollut, eikä kaataa sitten siitä kastiketta pois. Normaalisti tietysti lisättäisiin se, valmistettaisiin kastike erikseen ja lisättäisiin se vasta sitten, kun pasta on valmis sinne kattilaan tai pannulle, mistä on jo kaadettu ylimääräinen vesi pois. Sitten maistetaan. Nyt. Paljon parempaa kuin se edellinen, mutta ei näkynyt ihan kehuksi voi sanoa, jos muistatte mitä mä siitä edellisestä sanoin. Tämä on tosi suolasta, mutta joo, menettelee, mutta en mä nyt ehkä sitten kuitenkaan uudelleen tätäkään ostaisi. Näinkä on, niin pistetään näitä kohti. Kun sanoin tuosta suolaisuudesta, niin tuli semmoinen vielä mieleen, että jos mun pitäisi suositella, että missä tätä syö, niin todellakaan kotona, koska normaali kotipasta ei se vaikeampi tehdä kuin tuommoinen pussipasta, että tekisi itse sen kastikkeen, niin kuin me normaalisti tehdään tietysti. Mutta jos tätä nyt jossain syisi, niin sitten ehkä jossain vaelluksella voisi ajatella, että jos keittelee itse niin jossain laavulla safkoja on mukana jotain kuivaruokia, niin ehkä sitten semmoisen niinku hellepäivän vaelluksen perään tällainen ylimääräinen suolaisuuskin ja kunnanhiilarikasat, niin voisi olla ihan toimiva ja simppeli systeemi. En jaksanut kaikkea. Toi pastapussi on tarkoitettukin 2 hengelle, mutta jos sen syö pääruokana, ainoana ruokana, niin saattaisi olla ehkä pikkusen nafti 2, mutta ei tota kyllä yksinkään jaksa syödä, ellei ole kovin iso ruokainen.